Peter, sä oot käymässä New Yorkissa. Joo. Ja otit yhteyttä ja mehän ollaan aikaisemminkin tavattu, kun sä oot ollut täällä pistäytymässä ja tunnetaan tietysti jo aiemmilta vuosilta, kun mä olin Helsingissä innovaatiosuurlähettiläänä. Ja kun me tuossa aiemmin tällä viikolla vaihdettiin viestejä ja ajatuksia, niin niistä heijastui varmaan meidän molempien taholta tietty frustraatio siihen, että nyt kun Suomi on aikamoisissa vaikeuksissa ja meidän kerta kaikkiaan pitäisi saada Suomen talouskasvua. Juuri näin. Niin asiat tapahtuu aika jäätävän hitaasti. Kyllä. Ja tietty varovaisuus on todella läpitunkeva kautta koko yhteiskunnan, sekä julkisella sektorilla että sitten isoissa listatuissa yrityksissä. Ihan oikeastaan kaikessa, että se on ihan kaikessa tekemässä niin varovaista, hidasta, saamatonta, pitkä lista, ei niin positiivisia attribuutteja. Joo. Poikkeuksiakin totta kai on ja niitä löytyy hyvin paljon tuolta startup- ja kasvuyrityspuolelta. Kyllä. Mutta kyllä se yleisfiilis on juuri se, että ollaan käperrytty ja ollaan tavattoman varovaisia ja se semmoinen tulevaisuuteen katsominen lähtee rakentamaan sitä Suomi 2.0, jota me tarvitaan, koska meidän vientihän on pitkälti 20 ison yrityksen varassa ja niiden kasvu ei parhaissakaan olosuhteissa tule olemaan hirveän nopeata. Kyllä. Niin kuten hyvin tiedät, niin meidän täytyy löytää niitä uusia kasvualoja. Kyllä. Mikä olisi Peter sun resepti? No kyllä mun mielestä niin tärkeää just, että me yllytettäisiin vielä lisää nuoria ja miksei vähän vanhempiakin, että kaikkia niin kuin yrittämään ja ei pelkästään yrittämään, vaan oikeasti tekemään. Et se on niin kuin mun mielestä tosi tärkeä ja kyllä se, niin kuin, jos me katsotaan Suomen tätä meidän koko sanotaan ekosysteemiä tai koko taloutta, niin mehän tarvitaan sellaisia nälkäisiä kasvuyrityksiä ja me ei tarvita sellainen, että 1 tai 2, että se ei niin kuin tee kesää, vaan niitä tarvitaan satoja. Ja sitten tietysti, tai vielä mieluummin niin kuin tuhansia uusia firmoja ja nälkäisiä kasvuhakuisia. Ja sitten muutama niistä niin kuin tulee pärjää yllättävän tai sanotaan niin kuin silleen älyttömän hyvin. Ja niistä tulee sitten niitä uusia Supercellejä ja Aisaita ja sitten tulee niin kuin, muutama uusi Nokia ja näin. Se on niin kuin se juttu, mitä me tarvitaan. Eli meidän pitäisi tehdä kaikkemme sen eteen, että näin käy. Ja meillä on kaikki edellytykset. Siis meillä on niin kuin edelleenkin, mitä ei ehkä aina muista, meillä on niin kuin maailman paras koulu. Eli meillä on maailman paras koulujärjestelmä. Ja meidän pitäisi vaan niin kuin periaatteessa myös sitten saada kytkettyä tätä tekemistä ja sitä yrittäjyyttä siihen. Ja sitähän me lähdettiin tekemään silloin 2008, kun laitettiin Slush liikkeelle, niin silloinhan meillä oli niin kuin oikeasti tilanne, että kaikki halusi vaan mennä Nokialle, Koneelle, Wärtsilään, iso organisaation, valtiolle. Ja siinähän ei ole mitään niin kuin pahaa, että se tarvitaan niin kuin kaikkea, mutta se, mikä on niin kuin tosi tärkeää, että me tarvitaan myös niin kuin porukkaa, jotka haluaa muuttaa maailmaa. Ja se on vähän sellainen startup-maailma, niin kuin sellainen klisee, mutta se on niin kuin oikeasti totta, että jos kysyy niin kuin näiltä kaikilta yrittäjiltä, startup-yrittäjiltä tietysti varsinkin, niin miten ne haluaa tehdä? Ne haluaa muuttaa maailmaa. Ja se voi olla joku pieni pala, että tehdään tämä paremmin ja sitten mielellään tehdään se ei pelkästään Suomessa, koska me tiedetään, että meitä on 5,6 miljoonaa ja se on aika vähän. Täällä Nykissäkin taitaa olla vähän enemmän ja katsoo jenkkimarkkinaa, niin se on paljon isompi. Eli meidän pitäisi sitten myös niin kuin oikeasti kurkottaa sinne vähän korkeammalle ja sitten unohtaa nämä, että sitten kapsahtaa johonkin ja sitten käy huonosti, vaan oikeasti pitää tavoitella niin kuin sitä kuuta taivaalta ja jos sitten tulee vaan pelkkiä tähtiä, niin sekin on ihan jees. Eli pitää niin kuin päästä sellaisen, me saadaan se tavallaan tämä asenne, se on niin kuin mun mielestä, niin kuin, että ei ole pelkästään Suomi, vaan kyllähän se on niin kuin Eurooppa. Että me aina piiloudutaan, no joo, että kyllähän me pärjättäisiin, jos me oltaisiin Jenkeissä, mutta täällä Euroopassa on liikaa sääntely, liian vähän rahaa ja ne on ihan niin kuin tekosyitä. Ja kyllähän me tarvitaan niin kuin, sitä tekemistä ja se, mitä me kaivataan, niin kuin sellainen asennemuutos, että me ymmärretään, että ei me tulla pärjää niin kuin tavallaan, että jatketaan sitä samaa, vaan ihan oikeasti nyt pitää lähteä tekemään ja pitää hakea sitä kasvua ja sitten muistaa, että me ollaan oikeasti aika hyviä. Me ollaan niin kuin alueella kuin alueella, me pärjätään, mutta meidän pitää olla nälkäisempiä ja meidän pitää oikeasti lähteä tekemään, eikä vaan, niin kuin, että no joo, että ehkä voitaisiin joskus ja sitten
kaikki jo mennyt. Pitäisi varmaan. Joo, toi nälkäisyys meiltä varmaan puuttuu. Ei tarvitse mennä kuin Viroon, niin siellä on heti ihan nälkä. Olin juuri ajatellut sanoa, että Virosta sitä löytyy. Juuri näin. Mutta sä oot siinä oikeassa, että kyllä tässä on yleisempi eurooppalainenkin ongelma. Mä satuin viime viikolla juttelemaan parin ranskalaisen pääomasijoittajan kanssa. Ja kun mä heitä kuuntelin, niin se oli vähän niin kuin olisin kuunnellut jotakuta, joka kertoo Suomesta. Just näin. Ja on joskus ollut hätkähdyttävää, kun ruotsalaiset ja jopa tanskalaiset, ja mä oon tunnettu suuri Tanskan kadehtija ja ihailija, niin jopa he kertoo tätä samaa storia. Mutta kun tuossa mainitsit ton suomalaisen koulujärjestelmän, niin näin on. Ja mä muistan sun usein sanoneen, tai kertoneen, että kun sulta kysytään, että mikä on paras koulu Suomessa, että se on se lähin koulu, Kyllä. se koulu, joka on lähimpänä sinua. Ja se on edelleen totta. Ja näin ei ole täällä. Eli täällä joutuu heti alkaa kelaa, ja näin, ja jos mä asun täällä ja Nykissä, ja näin. Eli se joutuu oikeasti miettiä, mikä on se paras koulu, ja sä et välttämättä tiedä, ja ne on ihan älytön ero koulujen välillä. Eli vanhempana niin sun pitää oikeasti miettiä, missä sä asut, jotta sä saat lapset siihen parhaaseen päiväkotiin, ja sitten ne ehkä pääsee. Ja näin, että kyllä meillä on paljon asioita. Me otetaan vain itsestään selvänä, ja sitten kun alkaa kertoa, että täällä, niin sä voit tai päivähoidosta maksaa 20 tonnia, 40 tonnia vuosi, niin Suomessa, että mitä, että toi ihan hullua. En saa vaan. Joo, se on näin fakta. Se menee. Sille ei mahda mitään. Sä tiedät hyvin, että meillä on erittäin hyvää osaamista. Kyllä. Ihan niin kuin top notch tuotteita ja ratkaisuja. Ja yhä useammin niitä näkee syntyvän meidän johtavien yliopistojen ympärille. Kyllä. Esimerkkinä vaikkapa tuo Lappeenrannan LUT-yliopisto, jonka ympärille on syntynyt todella hienoja, vahvoja energia-alan yrityksiä, näin on. joihin mulla on ollut ilo tutustua. Mutta sitten, ootko sä samaa mieltä siitä, että meillä on se ihan varhaisen vaiheen rahoitus? Siinä ei ole hirveästi moittimista. Ei ole. Mutta sitten juuri siinä vaiheessa, kun nämä erinomaiset yritykset, joilla se niin kuin proof of concept-vaihe on selvästi takana, mitään teknologista riskiä ei enää ole, niin juuri siinä vaiheessa, kun neillä olisi mahdollisuus lähteä ottamaan sitä spurttia kasvua, niin silloin se rahoitus tulee pullonkaulaksi. No joo, mutta siis kyllä mä näkisin, että se raha on niin kuin sellainen loppupeleissä tosi helppo, koska rahahan liikkuu sinne, missä niin kuin ne innovaatiot ja missä ne ihmiset on. Et ihmisiä on paljon vaikeampi liikutella kuin rahaa. Ja mä oon käyttänyt esimerkkinä itse asiassa tästä, että Eka Slash 2008, niin siellä oli puhumassa Risto Siilasmaa, Montti Videnius, Ilkka Paananen, Sampo Karjalainen ja sitten se oli Ilja Laurs Vilnasta Liettuasta. Ja nämä kaikki muut on varmaan tuttuja tavalla tai toisella, mutta Ilja Laurs, niin mä pyysin Iljan sen takia, että mä halusin, että se kertoo sen tarinansa. Ja Ilja perusti Getjar-nimisen firman Vilnassa jo aikoja alussa, ja se oli niinku tällainen App Store ennen App Storea, eli tämä oli ennen älypuhelimia kaikki, ja silloin niin, tämä Getjar tulee siitä, kun silloin ladattiin tällaisia niin sanottuja JAR-faileja näihin Java-puhelimiin, ja ne teki sitten sellaisen App Storen siihen, ja sitten kävi niin, että Rich Wang, joka oli tämä, ja on itse asiassa Accel Partners, joka on siis näitä tunnetuimpia sijoittajia VC:tä, niin Rich oli sijoittanut tällaiseen firmaan kuin AdMob, ja AdMob on nykyään sitten, se myytiin Googlelle 850 miljoonaa, ja se oli Richin niin kuin parhaita tavallaan sijoituksia. Mutta sitten ne katsoi siinä, ja sitten tuli Googlen mobiilimainosplatformi, ja edelleenkin käytössä, niin sitten ne katsoi, että hei, täällä tapahtui jotain ihan hullua, että tällainen Getjar-niminen firma ostaa kaikki mainokset, että mikä tämä juttu on. Ja sitten ne alkoi selvittää, ja sitten Rich sai numeron sinne Getjar-toimistoon, soittaa sinne, joku vastaa, ja sitten sanoo, että hei, I want to speak to your CEO. Ilja, hei, täällä on joku, joka haluaa puhua sulle. Sitten Ilja menee puhelimeen, ja sitten tämä Rich sanoo, että hei, it's Rich Wang from Accel. Ja sitten toi Ilja on, että
do you have a problem with your phone? Koska suurin osa, joka soitti, että oli joku ongelma niin puhelimen kanssa, että se ladattu tiedosto ei toiminut. Niin sitten tämä Rich sanoi, no, että Rich One from Accel Partners, the Venture Capital Company. Niin sitten Ilja edelleen, how can I help you? Do you have like a problem? Koska Ilja ei ollut kuullutkaan mistään. No sitten se Rich sanoi, no, I want to invest in your company. Sitten Ilja sanoi, no, we're profitable, we don't need any money. Sitten oli tämä, niin se juttu tässä, ja sitten itse asiassa, Ilja ei ollut ikinä kuullutkaan sanaa venture capital, se oli opiskelu siellä Vilna jossain Liettua yliopistossa ja näin, mutta Ilja fiksuna kaverina, se alkoi selvittää, mikä tämä venture capital juttu on ja näin, ja että hei, tämä on aika hyvä juttu, ja sitten se johti siihen, että muistaakseni Accel sijoitti sitten siihen GetJariin 8 miljoonaa. Ja sitten sitten ne muutti Lontooseen ja sitten Piilaaksoon pääkonttori ja näin. Mutta se pointti oli ehkä se just, että vaikka sä olisit Vilnassa Liettuassa, ja nykyään Liettua on fantastinen paikka, kasvaa nopeasti, ja ne on tehnyt loistavaa duunia, mutta siihen aikaan niin se oli sellainen tuntematon, että mikä tämä on, että joku Vilna ja joku Liettua. Mutta anyway, niin se Accel, joka on yksi johtavista sijoittajista, niin löysi sen GetJarin sieltä Jumalan selän takaa, ja sijoitti siihen. Eli tavallaan ehkä mun pointti tässä, että jos sä nyt vaikka Suomessa teet jonkun hyvän jutun ja sä pääsit siitä aikaisesta vaiheesta, siellä on kaikkea Business Finland ja siitäkin voidaan sitten keskustella, että onko se hyvä vai huono. Mutta se mikä niin tuossa, että kyllähän sit saat rahaa, jos sä teet hyviä asioita. Ja kyllähän sä saat niin sijoittajia, jos sulla on niin hyvä tuote, hyvä tarina ja näin. Mutta ehkä se myös, että pitää mennä vähän niin kuin merta edemmäs niin kuin kalaan tässä, että ei jää sinne Suomeen juttelemaan niille paikallisille sijoittajille, ehkä käy Tukholmassa tai Tallinnassa nykyään, mutta kyllä sun pitää sitten vaan uskaltaa tulla tänne Jenkkeihin. Pelkästään täällä Nykissä on niin kuin satoja sijoittajia, Piilaaksossa satoja, tai on siellä nyt varmaan tuhansia, eli kyllä se löytyy. Ja sitten ei välttämättä aina tarvitse lähteä, että kaikki nämä on Slashissa, eli sekin pitää muistaa, että meillä on niin kuin ihan älytön etu, että kaikki nämä sijoittajat, joille sä haluat puhua, niin nämä on marraskuussa Suomessa. Joo. Mehän ollaan, ja mä henkilökohtaisesti, mä en koskaan voi kylliksi kehua Slashia ja mainostaa sitä ja kutsua ihmisiä sinne paikalle, koska se energia ja se vibe, joka siellä on, niin sitä ei löydy oikeastaan mistään. Ei löydy täältä, ei löydy Kiinasta, ei löydy mistään. Ja tänään mä olin just tuolla New York Stock Exchangein yhdessä podcastissa, ja me puhuttiin vaan ja ainoastaan Slashista ja mitä ollaan saatu aikaiseksi. Ja sitten tämä kaveri, joka haastatteli, että hän oli kuullut ja oli tavannut Morten Mikkosin Pariisissa. Ja sanoit, että hei, että hän on pakko tulla, että ei ole käynyt Slashissa, se on kuullut niin paljon. Sitten me tapasin tänään Dennis Crowley, Foursquarein perustaja, nyt sillä on uusi startuppi. Niin sekin sanoi, että hei, että se ei ole käynyt Slashissa, että se pakko tulla käymään. Sitten sanoi, että hei, että mitä tarvii tehdä, että saa Suomen kansalaisuuden. Eli tämä on myös sellainen, mitä Suomessa ei ymmärretä, että täällä Jenkeissä, mä oon nyt ollut täällä viikon, tai alle viikon, ja joka päivä niin multa on kysytty, että mitä tarvii tehdä, että pääsee Suomeen, miten teillä saa kansalaisuuden. Ja nämä on startup-yrittäjiä, startup-perustajia, niin meillähän on niin kuin ihan älytön mahdollisuus johtuen, että ilmapiiri nyt on vähän erilainen täällä Jenkeissä tällä hetkellä, niin varsinkin jos sä oot tullut jostain muualta maailmasta Jenkkeihin, niin ehkä mietit, että okei, että mä ehkä haluan laittaa lapset jonnekin muualle kouluun, niin mä en halua, että ne kasvaa tällaisessa ilmapiirissä, niin meidän pitäisi Suomessa ymmärtää, että me ollaan oikeasti sellainen, niin kuin sanotaan, haluttu, ja kyllähän jengi täällä on sellainen, että ei paras koulutus, että mitä, 8 vuotta putkeen maailman onnellisin kansa, että mitä te oikein teette siellä Suomessa? Niin Suomessa me ollaan, no joo, että ei me nyt oikeasti, ja ei tää nyt, ja meidän koulukin on, ei se nyt enää ole mitään. Ja siis tää on niin kuin sellainen ihme, niin kuin tällainen oman osaamisen vähättely, se on vähän niin kuin osa tällaista suomalaisuutta, että ei me nyt oikeasti mitään osata, ja ei tää nyt oikeasti joka on hyvä. Sitten täällä, jos sä oot tehnyt ja mitä tahansa, niin hei, että tää lasi, tää on tehty täällä Jenkeissä, tää on maailman paras. Huomaatko sä, niin kuin, siis ja tavallaan ihan, että Suomessa me ollaan vaan niin, ja mä oon monta kertaa sanonut, niin kuin tällainen turha vaatimattomuus on oikeasti turha. Ja se on täällä ihan niin kuin, synti. Niin on. Siis sit sä oot niin kuin ihan umpisurkea. Okei, mukava tavata, ei nähdä ikinä. Joo, ja mä oon usein
kun miettinyt sitä, että täällä tarinallisuus on todella tärkeää, mutta sitten myös se, että sä teet paitsi siitä sun firmasta kautta tuotteesta, niin myös itsestäsi kiinnostavan. Kyllä. Ja käyttäisin sanaa likeable, pidettävän. Juuri näin. Kun me suomalaiset ollaan totuttu siihen, että asiat hoituu liikaa myös ilman sitä sosiaalista elementtiä. Sille töksäyttämällä. Joo, juuri näin. Mutta mitä sä tekisit, jos sä saisit päättää, jos sä olisit Suomen kuningas? Suomessa ei harrasta kuninkaita niin kuin täällä, mutta meidän pitäisi kansakuntana niin kuin ryhdistäytyä. Eli sehän on niin kuin se suomalainen tapa, että kun meillä on niin kuin jotain haasteita, niin sitten me lähdetään tekemään yhdessä ratkaisua. Ja nythän me ollaan vähän unohdettu se, ja kyllä meidän pitäisi niin kuin pystyä siihen, että me ollaan pieni maa, niin julkinen sektori, yksityinen sektori, me kaikki, niin meidän pitäisi niin kuin päättää, että miten me halutaan olla isona. Niin me halutaan tietysti olla vielä parempia, vielä hyvinvoivimpia, kaikkea. Niin tavallaan just tämä, että meidän pitää löytää tavallaan se, niin kuin, mihin me ollaan menossa. Nyt on vähän sellainen, että no joo, että voiko tässä Suomesta enää tulla parempi, kun me ollaan niin hyviä kaikessa. Ja se on vähän vaarallista niin kuin tavallaan just lähteä sitten tällaiseen, että okei, että me ollaan niin hyviä, että ei me tarvitse tehdä mitään. Se on vähän ehkä mitä tällainen niin kuin tyytyväisyys ja ehkä myös niin kuin nämä onnellisuusmittaukset ja nämä kertoo vähän siitä tyytyväisyydestä. Ja se, että me ollaan maailman tyytyväisin kansa, on oikeasti vaarallista, koska tyytyväisyys johtaa just siihen, että ei ole kasvua 20 vuoteen, ei tapahdu mitään, koska kaikki on ihan hyvin, että ei tässä tarvitse tehdä. Mutta meidän pitää muistaa, että silloin käy huonosti. Se on niin kuin firmoille, kansakunnille, ihmisille. Sitten kun sä kuvittelet, että joo, mä osaan tän, niin sitten niin seuraa, niin sit sua ei enää ole. Eli kyllähän Suomessa pitäisi nyt niin kuin, uskaltaa niin kuin asettaa kovia tavoitteita, että hei, että meidän pitää vaan päästä siihen, että meidän talous kasvaa 5% vuodessa seuraat 10 vuotta. Sitten pitää alkaa miettiä, että okei, miten me päästään siihen. No, täältä pohjassa löytyy maa nimeltä Kanada. Kanadan talouskasvu, mihin se on perustunut? Maahanmuuttoon. Ja Suomessa niin meidän pitäisi vaan päästä siihen, että me sovitaan yhdessä. Me tarvitaan 60 000 nettomaahanmuuttoa joka vuosi. Miksi? No sen takia, että meidän väestö vanhenee, eläköityminen, syntyvyys on ollut pohjamudissa kauan, ei ole mitään niin kuin valoa tunnelipäässä sielläkään. Niin sitten vaan niin kuin tehdään niin kuin Kanada, että me otetaan se tavoite ja 60 000 nettomaahanmuuttajaa, yksi suomalainen työllinen tarkoittaa 100 tonnia BKT, niin 60 000 lisää työllistä, niin tarkoittaa 6 miljardia, ja Suomen BKT on sellainen pateettinen 300 miljardia, niin 6 miljardia lisää joka vuosi, 2 pinnaa. Okei, no me otettiin tavoitteeksi 5, niin toihan ei vielä riitä. Nyt me ollaan ajettu 2 pinnan kasvu. Mistä me saadaan se 3 pinnaa? No sitten tuottavuus, uudet innovaatiot. No sitten tullaan siihen, että mistäköhän niitä tulisi? Startupit voisi olla yksi ratkaisu. Montako startuppia tarvitaan, jotta me päästään tähän? 3000 vuodessa. No sitten joku alkaa heti Peter, että toihan ihan hullua, että miten paljon meillä on nyt, ja mä en edes tiedä mikä se numero on, mutta se ei ole 3000, niin tavallaan just tämä, no mistä me saadaan näitä? No ehkä sekin voisi olla osa tätä maahanmuuttoa, että jos me katsotaan mistä nämä meidän nykyiset niin kuin kruununjalokivet, niin voi katsoa minkä nimisiä firmoja ja minkä nimisiä perustajia, jotka on perustanut niin kuin Fatserit ja Serlakkiukset ja Sinebrykoffit ja mitä näitä nyt tulee mieleen, mitkä ei nyt kuulostaa suomalaisilta, mutta ei ehkä aikoinaan kuulostanut suomalaisilta nimiltä, niin lähdetään huolehtimaan siitä, että kun täällä joku startup-perustaja kysyy, että miten saa Suomen kansalaisuuden, sitten me kerrotaan, että ei ole mitään oikotietä, että 5 vuotta, kun osaat kielen, muutat Suomeen, mutta meillä on säännöt, jos sä täytät nämä, niin sä pääset, et voi ostaa sitä rahalla, koska me ollaan Suomi, me ollaan tasa-arvon niin kuin mallimaa ja näin, niin pitäisi vaan lähteä niin kuin tekemään näitä. Ja kun mä sanon, että Suomi on niin kova tuote, se on niin kuin maailman helpoin myydä. Kun menee parikymmentä minuuttia, niin mä puhun henkilö kuin henkilö, perhe kuin perhe, firma kuin firma, muuttaa Suomeen ja pitkä lista. niin meidän pitäisi maana lähteä katsoa, että miten me päästään tähän. Ja silloin pitäisi kaikki niin kuin tavallaan resurssit, kaikki tekeminen
valjastaa sen eteen, että me mahdollistetaan tämä. Jos tulee jotain esteitä, tulee jotain ongelmia, niin raivataan ne. Eikä niin, että no joo, mutta toi on kyllä aika vaikeeta, toi on kyllä aika ongelmallista, ja oot miettinyt, että tässä on tämä ongelma, ja jolle ei ole riittävästi, niin keksitään vielä muutama lisää. Joo. Ihan varmuuden vuoksi. Ja tämähän niinku, mun mielestä niinku tällainen, että ikävä kyllä, niin tämähän näkyy myös toiminnassa, että mä olin yksillä messuilla, missä oli sellainen Suomi-ständi, ja sitten kun siellä oli vähän hiljasta ja mä aloin toimia sisäheittäjänä, niin mulle tultiin valittaa, että mä häiritsen toimintaa, kun mä aloin haalia sinne asiakkaita. Niin jos se asenne on se, että älä nyt tuo tänne jotain asiakkaita, häiritsee meitä. Sitten oli vaan niin kuin, että okei, että ymmärrän viestin ja en sitten haali näitä asiakkaita tänne, mutta mä oon vähän ymmärtänyt, että jos sä meet jonnekin messuille, oli aiheena mitä tahansa, niin tavoitteena on aiheuttaa jotain myyntiä. Kyllä. Ja näin, niin tämä niin tavallaan välillä niin kuin ihmetyttää, että eli ei saisi niin kuin edistää tätä niin kuin Suomi-bisnestä, että se on jotenkin väärin edistetty, niin kyllä se on niin kuin, että meidän pitäisi päästä niin kuin tässä asenteessa niin kuin yli, että se on ihan ok, että yksityiset toimijat tekee, yritykset tekee, ja se on myös ihan ok, että julkinen sektori on tukemassa sitä, että meidän pitää niin kuin kuitenkin niin kuin vähän, pitäisi päästä siihen, että me ollaan niin kuin vähän kaikki niin kuin Suomella duunissa. Kyllä. Joo, sä mainitsit tuon maahanmuuton ja se, että monet meidän niin kuin, isoista yrityksistä, niin ne on aikanaan maahanmuuttajien perustavia. Mä olin 11 vuotta, kun muutettiin Forssaan. Hieno paikka. Forssan aikanaan se ylivoimaisesti johtavin työllistäjä oli Finlayson. Juuri näin. Skotti, joka tuli Suomeen. Juuri näin. Ja perusti ensin sinne Tammerkosken partaalle ja sitten Forssaan. Joo. Ja mä oon Porista ja sielläkin oli jotain tuollaista. Joo. Ja niitä on. Ja mä oon myös sen pannut merkille, kun tässä maassa kiertää paikasta toiseen. Että se muualta tulleiden määrä siellä yksityisellä puolella, silloin kun keskustelee niiden kanssa who have made it, niin se muualta tulleiden määrä on todella suuri. Kyllä. Ja kyllähän se yksi tekijä, taustatekijä sille, miksi jenkit on pärjänneet Eurooppaa paremmin, liittyy juuri siihen, että tämä maa on kyennyt houkuttelemaan sitä talenttia, niin kuin best and brightest ihan kaikkialta. Juuri näin. Ja onhan sitä muitakin syitä. Mutta se on tärkeä. Joo, se on tärkeä. Onhan sitä sitten sekin, että täällä on helpompi fail, konkurssin tekeminen ja uudelleen aloittaminen. Kyllä. Se on paitsi lainsäädännöllisesti helpompaa, mutta sitten siihen ei liity sellaista stigmaa. Juuri, totta. Varsinkin meillä Suomessa ja muuallakin Euroopassa. Edelleen, juuri näin. Ja tämä on niin kuin Suomi- ja Eurooppa-ongelma on nimenomaan just tässä, ja se mikä niin kuin just tämä, että meidän pitäisi niin kuin vähän tällaista, niin kuin, että yrittänyttä ei laiteta, että ollaan meillä jotain hyviäkin sanontoja, mutta siis tavallaan just tämä, että oikeasti niin tämä liittyy just siihen, että oikeastaan kaikki nämä niin kuin vaan niin kuin sellaisia asennejuttuja, ja niitähän on tietysti aina vaikea niin kuin, ja välillä menee aikaa niin korjata. Mutta tämähän on sellaisia, jotka niin kuin sit yleensä niin ei maksa silleen niin kuin kauheasti, että ei tarvitse niin kuin löytää 4% TKI-sijoituksia tai näin, vaan siis ihan niin kuin lähtee niin kuin sitten puhua näistä asioista ja esimerkkien voimalla, niin kuin just, että katsoo näitä esimerkkejä, niin otetaan nyt vaikka esimerkki tästä, mitä tapahtuu tällä hetkellä. iSci, mistä me ollaan varmaan kaikki suomalaiset ylpeitä. Me ollaan niin kuin nyt saatu aikaiseksi niin kuin ihan mieletön kasvuyritys avaruuteen. Ja näin, niin sitten katsoo, että okei, kenenkään perustamaan, että taisi olla yksi suomalainen, yksi puolalainen. Sitten voitaisiin niin just katsoa, että okei, että miten me saataisiin aikaiseksi lisää, että tulisi enemmän tällaisia puolalaisia perustajia tai jenkkiperustajia, jotka sitten vaikka yhdessä suomalaisten tai ihan ilmankin niin perustaa näitä seuraavia iSci-yrityksiä ja seuraavia menestystarinoita. Tämä on ihan sairaan hyvä. Ja tähän pitäisi yllyttää niin kuin vielä enemmän. Ja tämä on niin kuin mun mielestä niin kuin sellainen meidän mahdollisuus tässä. Ja sitten myös se, että nyt toivotaan sitten kaikki Puolasta, hei, että siistiä, että kaveri perusti satelliittifirman Suomeen, mäkin teen saman. Ja sitten meillä on yhtäkkiä 10 puolalaista perustajia,
perustajaa, niin kuin, jotka nyt tekee sen saman, no ehkä perusta satelliittifirmoja, mutta sekin on ihan ok. Ja näin, ja ne tulee Suomeen, että hei, siistiä, me pystyy perustamaan sen sinne ja tuun opiskelee Suomeen, koska sieltä se näkyy, että Allo-kampukselta tämäkin lähti. Ja Lutti tuli jo mainittua, ja tämähän on niin kuin se Piilaakso-malli. Niinhän silloin Piilaakso lähti liikkeelle siitä. Mä aina kerron tänne, mäkin aloitin siellä ekassa niin kuin startupissa, että Bill ja Dave tapas toisensa Stanfordin niin kuin yliopistolla, sitten proffa-ehdottajat, että perustakaa firma, ne meni autotalliin, HP tapahtui. Ja sitten sen jälkeen on ollut Intel, Apple, Google, Sergey ja Larry, missä ne tapas. Stanfordin yliopistolla meni Susan Wojcickin autotalli Menlo Parkissa ja Google tapahtui. Niin sitten jos Sergei ei kuulosta ihan jenkkinimeltä, tai mä tiedän, kaikki nimet on jenkkinimiä. Larry, no joo, se nyt varmaan menee jenkistä. Ja sitten toi Susan Wojcicki, että ei kuulosta ihan täysin ehkä, että se on varmaan joku maahanmuuttaja. Ja näin, eli tavallaan, ja niinhän se onkin, että sieltä Puolasta, tai sukujuuret, niin tavallaan tämä just, että miksei se kelpaisi meille. Ja meillähän niin kuin, me ollaan onnistuttu vähän houkuttelemaan kansainvälisiä opiskelijoita, mutta siitä mä oon puhunut parikymmentä vuotta kohta varmaan, niin että meidän pitäisi kasvattaa sitä kansainvälisten opiskelijoiden määrää Suomessa reippaasti. Ja myös pitovoimaa sitten sen opiskelun jälkeen. Kyllä, juuri näin. Ei tehdä sitä vaikeammaksi. Juuri näin. Ja se niin kuin just, ja sit, sehän on ihan loistavaa, että jos joku tulee vaikka sinne Luttiin tai Aaltoon tai Vaasaan tai Ouluun, 35 korkeakoulua Suomessa, niin sitten jos ne innostuu perustamaan jonkun firman, niin sittenhän meidän pitää vaan yllyttää, että tehkää lisää ja isommin ja paremmin ja näin. Ja sitten jos me saadaan niin kuin aikaiseksi sellainen, että porukka näkee, että hei, näinhän mun kannattaa tehdä, että sä oot syntynyt täällä jossain vaikka Brooklynissa täällä Nykissä ja sitten sulla on niin kuin iso unelma niin kuin täällä Jenkeissä tapana, missä kannattaa toteuttaa, no Suomessa tietysti. Eli tavallaan just tämä, että miksei me saataisiin suuri määriä startup-yrittäjä Jenkeistä houkuteltua Suomeen. Ja mä väitän, että se on maailman helpoin asia. Mutta se pitää tehdä. Eihän ne tiedä täällä, että niitä kannattaa tulla Suomeen. Eihän ne tiedä siellä Brasiliassa tai siellä, kun ne kävelee Tansanian Dar es Salamin katuja ja sillä, että okei, että meidän Suomeen perustaa sen firman. Mutta tähän pitäisi kaikkien tietää, eli meidän pitäisi huolehtia siitä, että hei, Suomeen kannattaa tulla kouluttautumaan, Suomeen kannattaa tulla yrittämään, Suomeen kannattaa tulla elämään, koska hei, maailman onnellisin maa 8 vuotta putkeen, ei kerran, 2 tai 3, vaan 8 kertaa. Tässä on joku trendi. Ja kaikki nämä, niin ollaan niin kuin ylpeitä siitä, mitä me pystytään tarjoamaan maailmalle. Ja ei niin kuin tavallaan himmailla, että no joo, mutta ei enää ja ei meidän koulu nyt oikeasti ja ei me olla niin onnellisia. Sitten meillä on, niin menee just tällaiseen, niin eihän täällä Jenkeissä varsinkaan niin, että joo, että ei nyt oikeasti olla kauhean hyviä. Niin siinä se keskustelu, no joo, ettei sitten varmaan olekaan. Joo. Peter, tosi kiva rupatella ja kuulla sun näkemyksiä. Viimeinen kysymys. Miten me voidaan ulkoministeriössä sekä Helsingissä että sitten ulkomaan edustuksessa, varsinkin niissä paikoissa, kuten New Yorkissa, jossa me tehdään hartiavoimin viennin edistämistä, miten me voidaan olla avuksi? Ja tässähän on tietysti taustalla nyt myös se, että Business Finlandin ulkomaan verkosto integroituu UM:n edustustoverkostoon. Se on meille aikamoinen näytön paikka. Kyllä. Ja se edellyttää sitä, että meidän täytyy myös mentaalisesti orientoitua uudelleen. Meidän täytyy nyt muuttaa omaa ajatteluamme ja kulttuuriamme niin, että me nähdään se viennin edistäminen ja investointien houkuttelu ihan siellä yhtenä meidän ydintehtävänä. Kyllä. Et miten, jos sun pitäisi sanoa ihan muutama asia, miten tämä saadaan tehtyä? Mun mielestä niin kuin just tämä, että ensinnäkin lähdetään siitä liikkeelle, että me ollaan kaikki niin kuin, Suomella duunissa, että se on niin kuin tärkeä juttu ja just, että lähdetään yhdessä tekemään. Ja siinä niin kuin just, että tämä yhdessä tässä, niin UM ja yksityinen sektori, mutta myös UM ja muut ministeriöt, muut hallinnoalat. Eli just tällainen, että meidän pitäisi oikeasti niin kuin sitten, niin kuin, me pitäisi olla hyvin tavoitteellisia siinä. Ja sitten katsotaan, että okei, paljon Nykissä on startuppeja esimerkiksi. Ja sitten alkaa katsoa, että okei, että me halutaan, että 10% näistä tulee Suomeen esiin. Tai
otetaan joku tavoite. Tai sitten just, jos katsoo, että täällä on niin kuin näitä korkeakouluja vaikka muille jakaa. Miten voidaan tehdä enemmän yhteistyötä, vaikka joku NYU ja Aalto tai Helsingin yliopisto tai ihan mikä vaan. Eli sellainen verkostomainen toiminta. Ja sitten kaikkea ei tarvitse tehdä itse. Jos me tiedetään, mihin me ollaan menossa, niin me päästään siihen. Jollei me tiedetä, mihin me halutaan mennä, niin emme päästä sinne ikinä. Eli pitäisi niin kuin ottaa sellaisia selkeitä niin kuin tavoitteita, ihan niin kuin siis määrällisiä, laadullisia, kaikkea, ja sitten vaan niin kuin lähteä tekemään sitä. Ja mielellään niin kuin sit myös, että meillä on sellaisia vähän niin kuin hulluiltakin tuntuvia tavoitteita, mutta siis tämä Nykkihän on niin kuin ihan mieletön paikka. Täällä on niin kuin kaikkea. Täällä on ihan kaikkea. Niin sitten vaan niin katsoa, että miten me saadaan niin kuin myös niin kuin Suomi, meidän yritykset, meidän korkeakoulut, meidän ihmiset, meidän startupit, meidän kaikki ymmärtää, että hei, että kannattaa olla täällä. Ja se, että olla täällä, niin jo sillä sä käyt kerran piipahtaa, tapaat jotain tyyppiä, sitten tulet ehkä ensi vuonna tai sitten vaan siis se vaatii jatkuvaa paikallaoloa ja sitä suhteiden ylläpitämistä ja näin. Mutta ehkä se niin kaikkein tärkein niin mun mielestä on just tämä, että me päästään sellaiseen niin kuin, oikeasti niin kuin sellaiseen yhdessä tekemiseen. Että nämä organisaatiorajat, niin ne on niin kuin sellaisia, niin kuin, ei niitä ole oikeasti olemassa. Että ne on niin kuin meidän päässä ja pitää vaan niin kuin uskaltaa niin kuin mennä niin kuin niistä yli ja niistä läpi. Ja sitten ehkä sellainen vielä tähän, että meillähän on niin kuin, ja mä en tiedä millainen verkosto täällä, mutta että katsoo niin kuin sitten, että miten voidaan tehdä muiden maiden kanssa. Pohjoismaat tietysti luonnollinen meille, Baltian maat, mutta miksei sitten EU kokonaisuudessa. Että nyt täälläkin mulla on iso määrä kreikkalaisia nuoria mukana ja me ollaan laittamassa Kreikkaa uusiksi. Me laittaisi tämä Panathenia, eli Kreikan slash pystyyn ja 10 vuoden päästä Kreikka on niin erinäköinen. Niin miksei ottaa sitten, että hei, nyt lähdetäänkin tekemään Suomi ja Kreikka. Että you didn't see that coming, että tehdään niin kuin etelä ja pohjoinen, niin yhtäkkiä lähdetään tekemään jotain täysin uutta ja kerrotaan, että hei, että me ollaan molemmat EUta, me ollaan molemmat Eurooppaa, me voidaan tuoda tänne jenkeille ihan uusia juttuja yhdessä. Eli sellaisia ennakkoluulottomia niin kuin yhteistyökuvioita, että ei pelkästään niin kuin sitä Suomi, vaan meidän tämä viitekehys on niin kuin tämä vapaa maailma, eli Eurooppa, niin miksei tuota sitä myös niin kuin tässä tekemisessä sitten, että meillä on niin kuin vahvuus. Ja sitten kun me tehdään yhdessä, niin me ollaan niin oikeasti vielä vahvempia. Kyllä. Kiitos. Eli kiitos. Tästä oppia. Täytyy muistaa, että täällä your network is your net worth. Juuri näin. Ja sitten oppia suomalaisille, että just do it. Juuri näin. Se tekeminen on tärkeää. Tehdään, eikä pohdita, ponderoida, tutkia, miettiä. Just näin. Just näin. Joo. Juuri näin. Hyvä. Erittäin hyvä. Hei, kiitos. Kiitos. Aivan loistavaa.